Ai kauhea. Mä olen, mitä? Pitääkö sä nyt pysähtyä vai mitä? Siellä näkyy jo Karpaatit. Sinne ollaan menossa. Joo, tossa heti kun tultiin niin Serbian puolelle, niin noi koirat toivottikin meidät tervetulleeksi. Nyt oli eka kerta, kun tuli niinku tosi lähelle. Et vähän jännitti, että ottaako jo pohkeesta kiinni, mutta ei onneksi. Niin yleensä ollaan kyllä, jos tulee tolleen, niin pysähdytty. Ja se on ollut aika hyvä tapa, että sitten ne koiratkin kyllä pysähtyy. Mut tossa jotenkin ei uskaltanut. Tuli jotenkin niin lähelle, että mä ajattelin, että se kyllä nappasee mun jalasta kiinni, jos mä pysähdyn. Yes! Ollaan nytten 26 kilometriä poljettu ja saavuttu tosiaan Serbiaa. Julin passista ei oltu taaskaan kiinnostuneita tuossa rajalla. Ne molemmat Romanian ja Serbian noi raja. Miehet vaan vähän naurahti, kun me sanottiin, että meillä on koira mukana. Täällä on kello tunnin verran vähemmän kuin Romaniassa. Eli kello on nyt 7:40 täällä. Se on meille vähän huonompi kuin kun aurinko nousee sitten. Niin se on meille vähän huonompi juttu, kun aurinko nousee sit jo aikaisemmin. Et mietittiin, että pitääkö meidän laittaa vielä aikaisemmin kello soimaan. Koska tosiaan tälle tulevalle viikolle on luvattu tosi kuumaa keliä. Mutta täytyy vähän pohtia. Mutta tosiaan nytkin se paistaa jo noin korkealta tähän aikaan. Muutama viikko oli todella kuumaa. Useana päivänä lämpötilat nousivat 40 asteen tietämille. Pyrimme välttämään pyöräilyä päivän kuumimpaan aikaan ja lähdimmekin usein liikkeelle jo ennen auringon nousua. Aikamoiset reitit meillä. Melkein heti Serbiaan saavuttuamme saimme kokea balkanilaisen vieraanvaraisuuden, kun eksyimme reitiltämme. Joo. Heikki seikkailtiin täällä ja löydettiin pellolle, josta löydettiin nämä tyypit. Ja ne sano että väärä suunta ja
ei oikein yhteistä kieltä. Ne halus puhua saksaa, mutta se ei meiltä taas lähde. Niin ne vaan sanoi, että me näytetään teille tie. Vitsi miten siisti. Ei jos ärsytä polkea täällä takaspäin. Niin paljon kuin on näin ystävällisiä ihmisiä. Taas liikkeelle. Nyt pitää taas ottaa kiinni. Tai yrittää. Onneksemme törmäsimme pellolla serbialaiseen perheeseen, joka ohjasi meidät oikealle reitille. He kutsuivat meidät vielä kotiinsa kahville, mehulle ja kakulle. Ja eikä aikaakaan, kun koko naapurusto oli liittynyt seuraamme. Saimme vielä mukaamme kasvimaan antimia illan ateriaa varten, jonka jälkeen meidät ohjattiin vielä oikealle reitille. Saimme myös vinkin hyvästä telttapaikasta joen rannalla, jonne lähdimme suunnistamaan. Ihan tajuttoman kokoisia. Joo. Noin, hyvä. Paikka. Oi kun hienosti paikka siinä. Laitetaan vielä. Vieläkin. Olisiko se siinä? Joo. Viimeistään Serbiassa koiran asema, arvo ja oltavat konkretisoituivat meille. Tää koira, joka me nimettiin siis Papuks, niin mä en tiedä näkyykö, mutta se jäi tonne meidän teltan ulkopuolelle nukkumaan. Me siis tavattiin se tossa. Se tuli tosi ihanasti moikkaamaan ja sillä on siis toisessa jalassa vielä kaiken lisäksi valitettavasti jotain vikaa, että se ei hirveästi sen päälle astu ainakaan niin kuin mitään juoksuaskelia. Tosi symppis koira, ei kyllä halua kellekään pahaa. Ja sitten se on täällä korittomana. Meidän takia tai ihmisten takia. Siellä se lähti tuohon rantaan käymään. Niin kyllä tää tuntuu aika pahalta täällä. Eikö tunnu? Tuntuu ihan hirveä. Ihan hirveältä, niin. Ja on aika vaikeeta siis koko homma ajoittain. Ei oo aina kamera lähde tietenkään silloin päälle, mutta tuolla kun pyöräilee ja
näkee niitä selkeästi kodittomia koiria, niin kyllä siis joka kerta se kyllä niinku kourasee. Siitä ei niinku pääse mihinkään ja joka kerta lähtee se kela omassa päässä pyörimään. Et miten mä voin auttaa, voinko mä auttaa, voiko tälle tilanteelle ylipäänsä tehdä mitään, tälle kodittomien koirien tilanteelle näissä maissa. Onko siihen jotain ratkaisua? Ainakaan nopeeta ei ole, mutta onko jollain aikavälillä? Ja tää on vaan niin kuin näille ihmisille niin normaalia, että täällä juoksentelee myöskin näitä. Ihmiset suhtautuu niin kuin eri tavoin täällä. Jollekin ne on kuin ilmaa, jotkut aina antaa vähän jotain. Ja sitten jotkut tietenkin on sit niitä, jotka ei voi sietää, mutta ne on jotenkin niin arkipäivää näille täällä. Tai totta kai ne on. Siis totta hemmetissä ne on. Mutta niin kuin meikäläisille tää tuntuu niin väärältä. Niin väärältä ja niin kuin, en mä tiedä, se on jopa välillä vähän syylliseltä niin kuin itekin. Silleen. Niin vähän. Että niinku, tai niinku, nyt vaikka tääkin, että voiko mä niinku, tehdä tolle jotain. Mutta en mä niinku oikeesti, en mä tiedä. Niin. Meillä on aikataulu kans, meillä on ja näitä on niinku monia tässä matkalla. Mutta miten mä vois, tai miten me voitais niinku auttaa? Niin. Tuntee kyllä niin avuttomaksi. Niin kyllä. Mutta ehkä me tällä niinku oikeasti loppupeleissä autetaankin aika paljon täällä meidän reissulla ja tekemisellä. Ihan oikeasti. Niin. Kaikista suurin, mikä tällä voisi mun mielestä saavuttaa, on vaan se, että tää laittaisi niinku ihmisiä miettimään. Eiks niin? Tätä tilannetta. Voisiko ne tehdä tän eteen jotain esimerkiksi auttamalla, lahjoittamalla, adoptoimalla. Ja se, että olisi niin hienoa, kun sais paikallisia tai niinku tänne näitä ihmisiä myös näkemään niinku tän meidän kantilta. Niin. Omalla tavallaan. Et niinku koira on paljon enemmän kuin, tiedätkö, Niin. tää. Eiks niin? Koira on ihmisten toimesta kesytetty ja sen pitäisi olla niinku ihmisen paras kaveri. Sen ei pitäisi olla täällä niinku selviytymässä, etsimässä niinku vaan ruokaa jostain. Et se, Varmaan isoin on just se, että asenteet muuttuisi. just näin. Mutta käydäänkö me nyt nukkumaan? Käydään. Yes. Siellä se nukkuu. Meidän teltan ulkopuolella. Hyvä. Hyvä juttu. Sitten mennään. Sitten mennään.
Mitä? Odotimme kovasti, että pääsemme seuraamaan Euroopan toiseksi pisintä jokea Tonavaa ja Eurovelo 6 ja 13 reittejä. Matkalla lautalle kävimme ostamassa serbialaiset SIM-kortit, jotka 2 viikon ajalta tulivat maksamaan yhteensä 20 €. Paikallisten korttien käyttö onkin suositeltavaa, sillä eurooppalaisten SIM-korttien käyttö on Serbiassa todella kallista. Oi. Otatko? Hyvä. Hyvä. Julitusten. Ensimmäisen kosketuksen saimme Tonavaan, kun ylitimme joen lautalla Banatska Palankasta Ramiin. Lauttaa odotellessa tapasimme mukavan saksalaisen pariskunnan Astridin ja Herbertin, jotka olivat 5 vuoden mittaisella pyörämatkalla Omaniin. Lounastimme yhdessä ennen lauttaa ja jaoimme kokemuksia matkoiltamme. Sovimme myös, että pidämme jatkossa yhteyttä. Tonavan rantaa kulkeva Eurovelo-reitti oli retkipyöräilijöiden suosiossa. Eikä ihme, sillä maisemat olivat upeat. Joo. Juli jäi sinne suomalaisen pariskunnan hoiviin. Uskallettiin nyt jättää se. Tai raaskittiin jättää. Mutta eipä katsellut paljon taakseen, kun tästä lähettiin. Siis käydään Eetun kanssa nyt vielä kaupassa ja ravintolassa syömässä. Onko sulla pennut, kun sulla rakkuu tuolla? Voi voi voi. Moi. Joo. Hei, tähän paikkaan kulminoituu meidän harrastus aika isosti. Tää mammutti edustaa meille jollain tavalla tämän meidän homman alkua. Tai ainakin semmoista isosti unelmoimista. Me katsottiin Sallankaa YouTubesta semmosen brittipariskunnan
Matt Hall ja Harriet, niiden seikkailuja. Ne on kahdestaan kierrellyt näitä Euroveloreittejä. Ne matkusti Lontoosta Istanbuliin. Joo. Joo. Euroveloa pitkin ja pysähtyi tässä. Ja silloin me mietittiin, että vitsi kun me joskus päästäis Tonavan rantaa pyörillä, niin olisi aika kova. Ja mitä nyt? Täällä... Pari vuotta myöhemmin. Nimenomaan, täällä ollaan. Vietimme pari välipäivää pyöräilystä Tonavan varrella sijaitsevassa Donje Milanovikin pienessä kaupungissa. Majoituimme vuorilla kaupungin laidalla sijaitsevassa majatalossa, jossa saimme nauttia upeista maisemista huoneemme parvekkeelta. Majataloa piti sympaattinen rouva, joka oli ottanut itsekin kadulta koiria huolehdittavakseen. Koirat on Yes. Majatalon pitäjä järjesti meille myös edullisen veneajelun Tonavalla. Mukana oli myös itävaltalainen pariskunta, joka kertoi maksaneensa veneajelusta 5-kertaisen summan tilatessaan matkan netistä. Original table of the Imperator Trajan from the end of the 1st century. Manastir Sveti Bartolomije, Rumunjska pravoslavna crkva, ova zgrada sa pravom krovom. Jer je lagana ruta, treba nekih 2 sata. Iltaisin syöttelimme tietenkin kaupungin katukoiria. Thank you. Bye bye. Bye bye. Yes. Yes. Bye bye. Hyvä mukaan. Noin. Laitettiin vähän vettä niille lisää. Niillä on siis täällä tämmöiset kupit, että siellä oli jonkun verran vettä, että joku varmaan käy laittamassa. Ja nyt annetaan vielä lopuksi denttat, niin päästään sitten lähtee turvallisesti, että ne jää tänne näitä. Eikö maistu? Oliko liikaa ja tossa vai? Otan nyt. Jätetäänkö siihen? Jätetäänkö siihen? Hyvä. Alkoiko toinen syömään? Alko. No hyvä. Heippa. Heippa. Onneksi teillä on toisenne täällä. Heippa. Joo, meidän on pakko jatkaa. Joo. Hello. Hello. Do you speak English? Yeah, it's beautiful here. It is really beautiful. Yes. Oi. Oi. Niin, se on. Puhuttiin näistä ylipäänsäkin. Yeah.
It's a big problem. Yeah, yeah. Yes. Me tavattiin tässä rannalla vielä pari paikallista. Huomattiin aluksi tossa, että ne antoi siis ruokaa näille katukoirille täällä. Ja mentiin sitten juttelemaan ja nekin innostui siitä. Ja vietettiin tässä pari tuntia jutellen tämän maan tilanteesta ja ylipäänsä mihin se on menossa, mistä se on tulossa ja näin. Tosi mielenkiintoisia keskusteluita. Ja nyt ne vielä tarjosi meille tosta yösijaa niiden kämpästä, joka on tuossa vieressä, niin aika ystävällistä. Me mennään nyt katsoa se kortti tällä kertaa ja juttelee vielä vähän lisää. Ihan todella sydämellisiä ihmisiä ja siisti juttu. Taas joku johdatti meidät tässä yhteen ja kiva päästä vähän juttelemaan vielä lisää. Welcome to Thank you so much. Thank you so much. Kippis. Kippis. Živeli. Živeli. Rannalla tapaamamme äiti ja poika, Roksanda ja Jorge, ovat huolissaan Serbian katukoiratilanteesta, ja he käyttävät vapaa-aikaansa koirien auttamiseen ja ruokkimiseen. He kertoivat, että katukoirien hyvinvointi on yksityisten ihmisten ja yhdistysten varassa. Hallitus ei aja koirien asiaa eikä yritä ratkaista ongelmaa eettisesti. Kuulimme myöhemmin matkallamme, että Serbian hallitus oli jälleen suunnittelemassa katukoirien joukkotappoa. On todistettu, ettei se ole ratkaisu katukoira-ongelmaan, sillä jäljelle jäävät yksilöt lisääntyvät vielä nopeammin, kun resursseista ja ruuasta ei tarvitse kilpailla. On huomattu, että varsinkin lauman vahvimpien yksilöiden sterilointi olisi ratkaisu ongelmaan. Olemme kuulleet monen serbialaisen suusta, että tilanne on katastrofi. Yes. Goodbye, my friend. Goodbye. Thank you. Yes, thank you. Thank you for all. And see you later. See you. Eli nyt vaihtuu. Joo. Katastrofi. Katastrofi. No good. No good. So, new one coming. Yes. Super. Yes. Super. No katastrof. No catastrophe. No katastrofi. Yes. No catastrophe. And very, very best Schwalbe Marathon Plus. Yes. Yes, really good. Very Yes. good. Very, very good. Yes. Ajde priča. Helsinki? Yes. Yes. Good, Marija good. Šerifović pobedila na pesmi Eurovizije. Srbija Serbia. u Helsinki. Just a little problem. Okay. Super. Yes. Super. And documentary movie. Yes, Yes. yes, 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 yes. And see television Finska. Yes. Maybe. Se oli tämmönen kolmejalkainen. Ja sit täällä on yksi pentu. Niin, sä oot ihan pieni. Sä olet ihan pieni.
Jes. Nyt tultiin tänne meidän camping-alueelle. Tää on ihan tässä Tonavan rannassa. Vähän huonolta näyttää, että on uiminen, mistä vähän unelmoitiin. Vähän likainen on toi rantsu. Mutta suihkut löytyy ja niin poispäin. Että ihan jees paikka. Joo, täällä on taas näitä kavereita. Ainakin niinku 3 kappaletta. Niin, tosi kilttejä. Kaikki tuli ainakin Juliin mukavasti moikkaamaan. Mentiin vissiin liian lähelle ja Juli kärryy, että Juli vähän siitä noille sanoi, mutta ne lähtikin siitä sitten pois hetkeksi. Mutta tossa ne on jo vähän juoksennellut ja leikkinyt keskenään. Tulee varmaan kiva ilta. Kysyttiin noilta, että saadaanko me vähän ruokkiikin niitä, niin saadaan. Mutta laitetaan teltta pystyyn. Olipa vähän huonosti nukuttu yö. Noi koirat haukku tässä melkein koko yön. En tiedä miksi, mutta oliks täällä jotain, mutta täällä taas yksi nukkuu. Huomenta. Nukuit sä tässä niin? Meidän teltan vieressä. Joo. Ruvetaan sitten vähän kasaamaan leiriä ja... Ai sinnekin tuli. Kuka se siellä on? Ai siellä on tää toinen. Huomenta. Tuu moikka. No tuu moikka. No kuit säkin tässä. Täällä on toinen. Oi. Et sisälle. Haluaisit tulla sisälle. Lismuttuu kohta. Niin. Joo, Julilla on vähän tapana vahtia tätä meidän telttaa ja omaa kärryä. Se ei oikein välitä, jos tulee vähän liian lähelle nämä koirat sinne. Joo, mutta me ruvetaan kasailemaan tässä kamoja ja tekee aamiaista ja annetaan vielä näille koirillekin aamupalaa ennen lähtöäni. Ja sitten lähdetään kohti Negotinia. Joo. Meillä on aikamoinen lauma leiriytynyt tänne meidän auttamaan meitä pakkaamisessa. Ei ole helppoa. Ei olla oikein edetty yhtään, kun koko ajan joku työntää kuonoa syliin ja et pitää rapsutella. Mutta ei meillä niin kiire. Niin. Tänne voisi jäädä vaikka pariksi päiväksi. Joo, kyllä ne aika hellyttäviä täällä on. Etenkin tää niin kiltti koira. Niin jo. Ihan valmis kotikoira. No on sitäkin. Mitä kaikki nää kyllä on. Tuntuu olevan. Ja ei anna sen häiritä, että vetää 3 jalalla täällä.
Se on jotenkin myös näissä koirissa niin symppistä, että on niin kiltti ja nauttii vaan kaikesta mitä eteen tulee. Vaikka ei pysy muiden perässä. No niin. Joo, ehkä huomaa jo ketkä on syönyt. Joo, me ruvetaan tästä ruokailun jälkeen pakkaa vähän kammoja ja mennään kattoo se Base Camp for Adventures. Tämmönen pyöräilijöille suunnattu camping-alue ilman kuitenkaan telttailumahdollisuutta. Siellä on semmosia vähän niin kuin high class telttoja kyllä pyöräilijöille plus sitten huoneita. Niin, mutta sanotaan, että ei eläimiä. Niin meidän pitää nyt mennä katsoa, että päästäisikö me kuitenkin. Siellä oli ne meidän ystävät, ne retkipyöräilijät. Saksalaiset, kenet me tavattiin siellä lautalla, ne oli jo siellä. Ja sanoin, että niillä omistajilkin oli siellä koiria. Niin katsotaan. Testataan, jos päästäisiin sinne. Me yritettiin just soittaa, mutta ei vastannut. Ois niin kiva. Ja otettaisiin huominen välipäivä. Tänne on luvattu melkein 40 astetta. Niin siinä ei kyllä pyöräilystä tule mitään. Eikä se ole niinku turvallistakaan oikein enää. Sitten se tippuu. Ottaa vielä piikin ylöspäin ja sitten ne tippuu 30. Yes. Tossa niinku ensi viikoksi oikeastaan. Niin sehän on niinku toppatakkikelit. Jep. Niin täällä on nyt ollut semmoista 35. 35 astetta tällä viikolla. Vai mikä päivä nyt se on? En tiedä, ei mitään hajuu. Mutta kuitenkin. joo. On ollut joo ja se on kyllä tukala. Varsinkin huomasi tuon eilisen jälkeen, kun tultiin taas sieltä niin kuin vuorien välistä pois, niin vuoret sen verran antoi suojaa siellä. Mutta taas kun tultiin tuohon pellolle, niin ihan jumalattoman kuuma. Jes, me hei syödään ja lähdetään matkaan. Jep. Heippa! Heippa! Sylikkäin me kaadetaan unelmiemme taa. Voin mennä mun suuntaan, voit lentää vaikkuuntaa silti saa. Pitääkin susta aina, taas me saavutaan risteyksen haaraan. Onko oikee se oikee nyt suuntaan, jos toiseen vaihtaa? Silti sun
sä tartut